Ja tervetuloa takaisin seuraamaan pelata Mario Party kolmosta. Ja viimeksi me jätiin siihen, että tuo Yoshi tuli haastaa Riitaa. Se ei suostunut hyväksy sitä, että mä saan Kaine Star Stampin, koska Yoshi on kiltein kaikissa. Kuulemma mukaamas. Arrowhead on siis tää messan nimi. I'm the kindest there ever was, Yoshi. Ja näin pääsemme matkaan. Mulla on kyllä vieläkin sellainen tunne, että mä kyllä edelleen kadun sitä, että niin perkele otin normaali vaikeusasteen. No näitä ei tarvii enää selosta, saatana kun nätiin sitä. Joo, meikään aloittaa. Ja jos sillä on tollanen partneri, tommonen kummitus. Vaatii yhden kolikon enempi kuin mun partneri. Minnes päin tässä kannattaa nyt sit mennä? Tuolla on kysymysmerkki, et en tiedä uskallaksi. Tuolla on saatana boost, kyllä mä tajan mennä tänne. No niin, mä arvasin, että olen tommonen. No huh, onneksi tuli plus. Ja luikin hauska nauru taas. Vittu, kävi lähe. Jos sais kympin tyyliin. Tuo ei ollut kymppi. Ja mistä vetoit Yoshi nyt taas? Repäsee jonkun ihan Uber-numero. Oh man! Ettei Yoshi pääse hyökkäämään meikäläisen kimppuun sit tosta vaan. Noniin, siitä se taas nähtiin. Monta kertaa meikäläinen joutuu uusimaan tämän. Veikkauksia pysty. Tästä ei. Ai! Perkele. Miinus kaikki kolikot, eikö mitään? Ei plus kuin miinus. Ja sitten meikäläinen pääsee iskemään tosta pacham. Ja minnehän meikäläinen halus mennä? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tai... 1, 0. Pääsin tuohon omaan ruutuun, missä olis kolikoit. Mennäis paksiin. Toivottavasti Yoshille on jonkun pienen luvun. No nyt se menee tonne. Mä taisin kertoa ton jutun, että tuo kaksinkertaista kaiken. Nyt niinku ihan vaatii myös tota, että niin se palkkakin nousi. Tosin nyt mä en kyllä... No mitä mä selitän? No mä joudun ottaa riski, mut... Pääsen päähän johtoon nyt. Pätsään. Sitten. No onneksi mulla vaatii pienemmän palkan verrattuna tohon Yoshiin. No aina kun sitten kun pääsee tähän, niin to, no, power upit ja nuo menee normaaliksi. Hemmetti! Sait tollasen tonne taakse. Onnekas paskien. Koska niin nyt se vaatii... Aha. Hitto. Ja kun mä nyt niinku hyökkään, niin se tappaa vaan ton kalikat, se ei tee Yoshille nyt mitään vahinkoa. Ei paska! Nyt te pääsette näkee tällasikin. Täällä on vähän useampi edellään, mutta nää on kaikki uhkapelejä, nää on kaikki tuurissa kiinni, ja tää on vissiin just se pahin. Tai en mä tiedä.
pitäis niinku... No Toad ja Baby Bowser, pitäis löytää Toad noin jommas kummasta. Jos löydät Baby Bowser, niin sinne meni kaikki rahat. Ja voi vielä yrittää, mut arvatkaa vaan yritänkö, en todellakaan. Luigi One! No kyllä noille on tolle rahalle itse asiassa käyttöäkin. Koska niin mun top partneri kuitenkin vaatii nyt jo 4 kolikkoa, niin loppuus aika nopeas keskis. Mihin sitä seuraavaksi menee? Tonne. Oh fuck! Melkein tuli jo kiinni. Melkein tuli, otti jo kiinni ja... Dude, oikeesti. Siis kyys. Elikkä niin tässä niinku... Räpytellään A ja B, että niin pyöritetään sitä ruuvia silleen. Tai juostaa sen päälle, että menee ruuvista toiseen. Tuon hahmon yläpuolella näkyy se A tai B. Mulla on semmonen taktiikka yleensä, että meikälä räkyttää aikamoisen tahtia ja sitten lopetan tyyliin vähän ennen sitä. Tota seuraavaa ruuvia, kattelen tosta jotenkin jännässä. Tulee just tuo pikkas ennen kuin tuo nuoli. Jos ihan meinaa voittaa, mutta... Tosin tossa se nyt meni sössimään. Vielä vähän, noin. Vaan pitää katsoa, että mä ite menen sinne. Tossa ei oikein oo semmos selvää kohtaa, että tossa pitää vähän tolleen kattoo jännästi. No eipä toi nyt niin hirveen vaikea ollu siltikään. Vittu käy ja haukot tänne. Voi vittu saatana. Siinä sulla 10 lanttia, kummasti lailla laittaa taakse. Tommonen paskakasä. See you again, hei hei. Ja siitä sai itselleen vielä 5 lanttia lisää. Mitähän mä nyt tekisin tänne? Menpä tänne. Sit just osaa sen verran iso luotoa menee mun ohi, vaikka mä otan sit osumaan, mut sitten niin pääsin... Just. Ihan tota mä en kyllä nyt hakenu. En mene Gamekai ruutuun vittu. Kuitenkin häviä sinne. Hetkonen, nyt tässä saattaa tulla. Aha. Tuplaaha. No aivan nyt mä täysin, että silloin kolikot mun vähän. Iso luku, kymppi. Mitäs mä tekis? No mennään tonne. End of the line. Joo, no tää on tuuristakin, että... Valkaat vasem ja oikeet kumpaa luolaa mees. Päästikö seuraava tai lennät kielikkeet alas ja joudut aloittaa ihan alusta. Aika perheestä sinänsä.
Tähän jos olisi taktiikka, niin on hyvä. Tähän alku on hyvällä, että niinku lähtee tohon samaan mitä Josi. Että niin tietää, että pääsee just nimenomaan seuraavaan vai no. Ei hitto en kerinyt vaihtaa. Arvasin! Tuo Josi vetää kuitenkin ihan aikaa läten. Mistä mä arvasin? Siis ei nuo voi tietää, siis... Taa! Äijä! Vitu... Vittu... No, I lost! Ihan kivasta meni rahaa tuolla. Yks kolikko. Sinne menee sekin. Wow, sai kaksi kolikkoa. Ei sillä kyllä varaa maksanut. Nyt pistää ku iso luku. Ei ollut tarpeeksi se. Käsin. No ihan sama mulla on jo nää voimistettu. Nyt Josi vois lyvää jonkun pikkuluvun vaikka. Sinne meni partnerit. Okay. Aha. Nyt toi voi taktisoittaa. Okei. Okay. Se otti lumiukon. Laittaa. Aa, sillä on noin hyvä defensi kuitenkin. Silti tuo on ihan riittävä tuo gompa, koska niin... Tuo lumiukon tappaa sitten ne ylimääräinen... Kun siitä tulee tänne neljä, niin se yks niinku menee tohon Josiin sitten. Jos mä joskus saisin ton kiinni, kun tuolla pääsee niin hyvin karkuun. Kiva kun tuo vetää niin ison luvun, mut sit meikäläinen aina saa niinku niin pienet, että niin just ja just melkein pääsee sen luo. Tässä jää ihan pitusti vajat. No niin, heti kun vähän valittaa, niin alkaa tapahtua jotain. Ja hyvä yleisö, se oli siinä. Tää mahtui yhteen osaan, saatana. Perkele. Voiko yhtään paremmin mennä enää? Hold it! Game over! Sanoo meidän herra noppapää. Mä visiten aina ton. Niinku tulee tää juttu. Sinne meni jo. Tosin mä en taju miten niinku duel mappis kun tos piestää toisiin. Miten tos niinku todistetaan ton kiltein. Sitä mä en oo koskaan ymmärtänyt. Mä en edes käynyt kertakaan siellä partner-mestassa. Koska mun ei tarvinnut, koska mä oon astetta parempi. Tai, joo. Mun kuulostaa siltä linnuselle. He says he's the same that he lost. I'm no convinced that you are the kindest of all. Now show me your stamp card. Yeah. Mä sain kaine star stampin. Ai. But your adventure doesn't end here. Next is the Spiny Desert Battle Royal Map. Hey, Spiny! Let me hold a second. Hold it! I am the kindest one there is! But I'll never admit it! Joo, kiltein. Se on sama kuin mä olisin vittu universumin komeen jätkä. Both are they gone. Are you telling me that we're late again? My mistake. Ja sit toi jäätö. Ungala bukosaka lungala bulkosala. All hail Bowser the Koopa King. All hail Bowser the Koopa King.
Jep, jep. Well, if you're ready, let's go to Spiny Desert. Nyt se onnistu, mutta me mennään Spiny Desertiin ensi osassa. Samppa kiittää kaikki. Katsi ja se on moro.